Rakkaus on ihana asia ja rakastuminen hyvin vahva tunne. Silloin kun ihminen rakastuu, saattaa järki väistyä tunteiden tieltä ja näiden tunteiden vallassa ollaan valmiita tekemään suuriakin elämään vaikuttavia muutoksia muiden varoitteluista huolimatta. Valitettavasti tämän tietävät myös netissä toimivat romanssihuijarit. Pääosin he ovat ammattirikollisia, jotka osaavat käyttää rakastunutta ihmistä kylmästi hyväkseen. Heidän toiminnallaan on vain yksi tavoite: hyötyä uhreista mahdollisimman monella tavalla ja saada huijattua uhreilta niin paljon rahaa kuin mahdollista. Romanssihuijaus noudattaa usein samaa kaavaa. Ensin huijari lähestyy uhria sosiaalisen median tai seuranhakusivustojen kautta valeprofiilin turvin, jossa hän esiintyy varakkaana ja korkeassa asemassa toimivana upseerina, lääkärinä tai vaikkapa näyttelijänä. Valeprofiilinsa huijari on luonut jonkun toisen henkilön kuvilla ja tekaistuilla tiedoilla. Jos uhri tarttuu syöttiin ja ryhtyy yhteydenpitoon, alkaa huijarin kylmä, mutta taitava psykologinen peli. Kohteliat ja ystävälliset viestit hivelevät uhrin itsetuntoa, eikä aluksi edes puhuta rakkaudesta, saati sitten rahasta. Huijarin tarkoituksena on luoda uhrille harhakuva lämpimästä, turvallisesta ja luottamuksellisesta suhteesta, johon liittyy useasti myös varakkuus, mikä edelleen lisää kiinnostusta yhteydenpitoon. Seuraavassa vaiheessa keskustelun sävy kuitenkin muuttuu romanttiseksi ja silloin tulevat mukaan erilaiset rahapyynnöt, milloin milläkin verukkeella. Huijari voi esimerkiksi pyytää lainaksi rahaa, koska haluaa tulla Suomeen tapaamaan uhria, eikä itse pääse käsiksi omiin varoihinsa. Huijari voi kertoa haluavansa lähettää uhrille jonkun paketin tai siirtää uhrin tilille rahaa. Lopulta paljastuu, että näitä varten uhrin tulisi hoitaa asiaan liittyvä maksu, joka korvattaisiin heti takaisin kun mahdollista. Huijari voi myös väittää olevansa kriisialueella, jonka vuoksi ei pääse käsiksi rahavaroihinsa. Tekosyyt vaihtelevat, mutta lähtökohtana on kuitenkin aina se, että toimenpiteitä ja rahansiirtoja varten tarvitaan väliaikaista rahoitusta eli uhrilta rahaa. Rahapyyntöjen tueksi huijari voi esittää hyvinkin virallisen näköisiä väärennettyjä asiakirjoja ja huijaukseen voi osallistua myös muita henkilöitä. Tässä vaiheessa uhri on jo usein tullut riippuvaiseksi netti-ihastuksestaan ja haluaa olla tähän jatkuvassa keskusteluyhteydessä. Huijarin psykologinen peli on tuottanut tulosta. Uhri alkaa pelätä, että jos hän ei lähetä rahaa, netti-ihastus jää pulaan ja keskusteluyhteys katkeaa. Huijari jatkaa vedätystä niin kauan, kun uhri toimittaa hänelle rahaa. Usein vasta siinä vaiheessa, kun kaikki rahat ovat loppuneet ja uhri alkaa ottaa pikavippejä, hän ymmärtää tulleensa huijatuksi. Lopettaminen voi tuntua vaikealta, koska pelätään, että menetetään jo lähetetyt varat, jotka on aina luvattu maksaa takaisin korkojen kera. Vaurastumisen haaveesta on lisäksi vaikea päästää irti. Romanssihuijauksen uhriksi joutuminen voi olla hyvinkin rankkaa paitsi taloudellisesti, myös henkisesti. Taloudelliset menetykset ovat usein kymmeniä tuhansia euroja, henkiset puolestaan lähes mittaamattomat. Kuinka sitten voit suojautua romanssihuijaukselta? Älä lähetä rahaa yhdellekään nettituttavalle, jota et ole tavannut kasvotusten. Epäilysten tulisi herätä viimeistään silloin, jos tuttava ei suostu videokeskusteluun. Käytä Googlen käänteistä kuvahakua profiilikuvan tarkistamiseen. Jos kuvahaku löytää vastaavan kuvan jostain muualta, on syytä miettiä, onko tapauksessa jotain hämärää. Vaikka tunteet ovat vallalla, koeta pitää järki mukana. Tämä on helpommin sanottu kuin tehty, mutta kuten vanha viisaus kuuluu, jos asia tuntuu liian hyvältä ollakseen totta, se ei yleensä ole totta. Ja vielä lopuksi muistutus. Jos olet joutunut rikoksen uhriksi, ilmoita asiasta poliisille, eli tee rikosilmoitus.